Papananaama onkin jo puhunut tästä aiheesta, mutta mulla heräs muutamia ajatuksia ja mä haluan työntää kauhani soppaan niin sanotusti. Eli tarkastajat junissa. Mä tiedän sen tunteen, kun papananaama sanoi, että sen kerran kun sulla on se lippu, niin sit toivois, että ne tarkastajat tulis. No, mullapas kävikin niin, että kun tarkastajat tuli, niin mä ajattelin, että mulla on lippu, kohta mä pääsen näyttämään sitä tarkastajalle. Mutta ei. Tarkastajat ignoras mut ihan täysin. Ne oli niinku, ne ei ois huomannut mua, niinku mua ees olis olemassa. Ne ei edes kattonut muhun päin, kun ne kulki ohi. Eikä ne pyytänyt missään vaiheessa multa sitä lippua. Sitten toinen on semmonen tilanne, kun sä oot menossa vaikka metrolle. Kävelemässä metroasemalle. Ja sä hoet itelles. Osta lippu. Sä hoet sitä koko ajan sen matkaa ja sinne metroasemalle. Sitten siellä metroasemalla sä huomaat aikatauluista, että just ois tulossa metro ja sä juokset sinne, että jes, ehin tohon metroon. Ja sit tulee se täydellinen blackout, että sä unohdat ostaa sen lipun, kun sä oot niin kiihkeänä siitä, että nyt sä pääset junaan nopeasti tai metroon nopeasti. Ja sitten tulee ne tarkastajat, kun sä oot unohtanut. Ja siinä ei enää auta selitellä, sä et enää voi antaa sitä selitystä, että sä oikeesti unohdit sen, koska se kuulostaa niin tekosyyltä. Ja ne on varmaan tottunut kuulemaan ne tarkastajat niitä syitä, että siinä ei auta, vaikka sä olisit juossut tai vaikka sä olisit jäänyt junan alle, niin sä saat sen sakon, jos ei sulla ole sitä lippua. Mutta ei mulla muuta tällä kertaa. Ciao! Onko se vielä päällä?